tuolla on. Tuolla on. En mä tiedä, onko se tuo. Oh, siellä on. Siellä menee, kattokaa. Kattokaa, siellä meni. Kuusikon kätkössä. Metsäkauris meni. Siellä meni. Nyt näkyy. En tiedä, tuliko se sinne. Ehkä. No, se näkee sitten. Kato, meneekö se tuo? Pum, ylös. Täytyy nyt. Tuo noin meni, kato. Siellä meni. Siellä, kattokaa. Jos näitte sinne. Siellä meni. Aika hyvin ne menee tästä uskaltaa jo mennä. Onko ne tottunut ihmisiin jo? Se olisi hyvä, kun ne tulisi oikein lähelle. Se saa, että antaa silittää, niin tuo menee toi. Katso, siellä on niitä kolme niitä jo. Harmi, kun ei mulla tuo. Kato, siellä ne menee. Ois sillä tavalla, että antaa silittää. Kato, tulisi niin lähelle. Kato, kun ne voi pelkää sitäkin, että aha, mikäs toi on, että kun höpöttää sinne. Ei sitä tiedä. Mutta no, ainakin tuli nähtyä. Hyvä. Kolme. Ja niitä oli kolme. Kolme näin kaurista. Ja semmoista. Näin.